Joo, morjesta vaan VHS Finlandista taas, terve! Tota noin niin, hei mulla on pieni ongelma. Mulla on tässä nyt tämän verta leffoja, mitä pitäisi käydä läpi. ja tota no niin tossa on lisää. Ja postissa odottaa taas paketti jos toinenkin niin tota noin niin... En mä pysty mitenkään niin yhdessä videossa käymään näitä läpi, joten mä päätin ratkaista tämän ongelman sille silviisi, että tota noin, niin mä käyn nyt kymmenen tuossa läpi. Ja sitten niin mulla riittää sitten seuraaviin videoihin no, tuossa kasassa matskua. Mutta niin nyt tehdään näin, että käydäänpäs kymmenen videota läpi, mikä tuossa kasassa oli. Eli, eli, Emergency Squad. Joo, kattokaa, siinä on hieno teknofilmin julkaisu Thomas Miljaan pääosissa, eli siis siitähän me voimme tietysti luonnollisesti päätellä, että kyseessä on Italo Krimi. Kyllä, jes, Thomas Miljaan, sehän on kova, kova kundi ja tota niin kaikkien naisten sankaria pahiksille kyllä niin kuin tulee kuulaa kallo. Joo, Harvinainen kasetti, siis tota no niin, onko tämä Fletcher Video, ei, Tekno, Emergency Squad, e, eipä juuri kauheasti mitään niinku, tota, no niin tekstiä takakansitekstiä ole hirveästi jaksettu kirjoitella tuohon tohon kyllä. Niin. Mutta näähän on näitä VHS taikka kotivideo alkuaikojen tuotanto, siinä, siinä, riitti sitten yksi, niinku, yksi yks kansikuva ja, ja, sitten siinä ehkä joku stilli ja tällainen. Ja maininta siitä, että tämä on krimejä ja kolor. No mutta hei, kyllähän se, se riittää ihan hyvin. <coughs> Joo. Ja ohjaus on Stelvio kuten myös Mark Superkytässä. Eli ohjaus on Stelvio tota niin, eli taas mennään Italo Krimiä ja kyseessähän on tällä kertaa Nordic Videon julkaisu. Tällä sisällä oli videon kannet. Tota noin, niin, enpä ole tätä kyllä, ne on niin, niin en ole ikinä nähnyt tätä, enkä tätäkään kyllä, <coughs> jossain foorumille, elitisti foorumilla tätä saada että ihan perseestä ja tota noin, niin, op, joo, mutta hei, kannet on tosi hieno, siis niinku tää on oikein kunnon, kunnon maalaus, nää tossakin oli tosi hyvät, itse asiassa tää näyttää meidän dress video tulevalta tuotannolta, niin meillä on vähän samankartainen hahmo sitten, on to, ilmeisesti siitä on otettu vähän mallia kenties, Joo. Mutta joo, hei, tästä leffasta löytyy tota sateenkaari kansilla julkaisu, ja se on varmaankin harvinaisempi kuin tämä, mutta ei tätäkään nyt varmaan niin kuin ihan sillain, ihan joka, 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 divarissa kyllä tuu vastaan tai kirppiksellä, että niin kuin kummatkin on hyvin, hyvin harvinaisia, tai on siis aina jonkun verran harvinaisia. No niin, Corleone Brooklyn, joo, mä en tahalteen kyllä vallinnut tähän niin näitä italokrimejä tähän niin ekaksi, mutta tota noin, niin nyt se nyt vaan on. Eli JSTV-video <tosikin> Tässäkin on hienosti jätetty tämmöinen niinku tyhjä kohta, niinku ilmeisesti pitänyt siihen pistää kuvia, mutta kas kummaa, siinä ei ollutkaan mitään kuvamateriaalia. Uh, Villi Huhu kertoo, että tämä kansikuva on otettu, tota noin, niin tämä on itse videolafkan video vetäjä ja toinen sen veli ja ne on ottanut kaksin tämmöisen kuvan siihen kanteen. Jos tämä pitää paikkaansa, niin kyseessä on varmastikin maailmanlaajuisessa mittakaavassa hyvin uniikki kansikuva. Joo. Ja siis niin kuin en itse leffasta en tässäkään tapauksessa osaa sanoa kyllä yhtään mitään, koska en ole näitä nähnyt. Koska krimi ei ole ehkä ollut välttämättä se mun vahvin lajini, mutta niin kuin, hei, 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 kuulkaas, nyt tässähän on hyvä aikaa nyt opetella, koska on hyviä oppikirja esimerkkejä siinä. Yes, sir. Mitä, mitä hetkinen? Gorleone. Eikö se on niinku kuin... No, no joo, whatever. No hei, tässä nyt tulee vähän tutumpaa tavaraa, eli First Blood. No niin, elokuva, joku, joka tuskin nyt esittelyjä kaipaa, eli siis Sylvester Stallone esiintyy ensimmäistä kertaa hahmona nimeltä John Rambo, eli alkuperäinen taisteli. Joo. Uh, Tää, no ei tätäkään nyt ihan kauhean usein näy kyllä niin tätä kultakantesta VTC-julkaisua kyllä niin markkinoilla. No, mutta ei nyt mikään megaharvinaisuus, ja siis tämähän nyt löytyy Blu-rayna, DVD-nä, uudempana myyntikasettina, vaikka minä versiona löytyy koska tahansa niin kuin heti vaan kun haluaa, että siis siinä mielessä ei, ei niin kuin voida puhua mistään niin kuin... Oho, lohkes palatasta. vittu. No, tota noin, niin voidaan mistään älyttömän älyttömästä harvinaisuudesta puhua, mutta niin kuin, hei nämä kultakanteiset, nämä kuitenkin niin on tosi siistiä. Siistejä tuo hyllyssä ja sitten kun tämä taitaa kyllä olla ainut kotivideon julkaisu, missä lukee taistelija Niinku kuin tossa kyljessä. Että silloin ei oltu vielä, ei oltu, ei ollut tullut vielä tätä tota Rambo II, ja siis nimi Rambo ei ollut vielä niin vakiintunut sitten kansan kielessä. Mutta siinä on taistelija. Itse asiassa tässä kannessa ei missään lue Rambo, paitsi varmaankin tässä No tässä tietysti se tekstissä, mutta kuitenkin niin. Se on Taisteria First Blood, videofilmin numero yksi. Todella totta. Ai, ai, ai. Sitten me päästään tähän heh, aikuisten osastolle. Eli nyt tulee harvinaista herkkua. Eli täällä ää, toi Frequency ja gta -Bn näitä aikuisten kasetteja. Eli siis kyseessähän on ehtaa iht, tota hardcore pornoa, mitä Suomessa jonkun verran myös levitettiin ihan suomenkielisellä teksteillä. Wow, Sweet Savage, tämä on jonkin sortin kulttimaineessa, niin kuin tämä pornofilmi. En tätäkään ole nähnyt, tietenkään enää minä semmoisia katselen. mutta niin kuin hieno, hieno kasetti ja, ja, tota, hyvin tehty seksifilmi, niin tässä ainakin väitetään. Okei, Ujo Kyyhkynen. Ja huippufilmi. No siis todellakin. Täytyypä se joskus vilkaista sitten, kun kerta kyseessä on huippufilmi. No niin, sitten, nyt puhutaankin, nyt, nyt puhutaan harvinaista kieltä. Eli KM-videon poliisi-isku. Tästähän löytyy myös Trix-videon julkaisu, mutta niin kuin yhtä kaikki. KM-video on tosi, tosi harvinainen julkaisija, varmaan yksi, yksi niin tota noin niin, ää, pienemmistä lafkoista, mitä Suomessa on julkaisu leffoja. Niitä ei varmaan ole kuin ehkä joku 4-5 julkaisu. No anyway, kuitenkin niin kuin, siis hyvin, hyvin harvinainen kasetti. Ja tämäkin on krimiä, kuten nämä kolme ensimmäistä, että, että, että Mel Ferrer siinä näyttää olevan pääosissa. En siis juu, en, en ole nähnyt ja kyllä näyttää nyt ihan suoraan sanottuna näyttää vähän kyllä tylsältä, mutta onhan sen tissit heti sitten. Niin. <tosikin> joo, joo, KM Video, kova julkaisija. Ja hei sitten, kato lisää pokee, Carnal Highways. Tääkään ei sano mulle mitään, mutta siis niin kun, kyllä suomeksi julkaistua kovaa jynkkyä asia meininki. Frekvensia Gete. Geten miehet on kyllä tiennyt, mitä, mitä julkaisevat, koska tässä on vielä kolmas näitä. Beauty Pageant. Ää, joo, joo. Täällähän sanotaan, että mitä tapahtuu Miss Patia kilpailun alla. Kuulostaa kauhean sitä se onkin. No voi kuulla. Joo. Erikoisen maun tälle. Eroottis, tämä on vielä niin kuin lainausmerkki. Ei kun erikoisen maun lainausmerkissä. No joo. Okei, siinä on siis, no järjestetään ne tällä Siinä on pornot järjestyksessä ja otetaan Rambo tuolta ja krimit tuolla. No niin, nyt alkaa näyttää jo vähän, vähän siistimmälle. Mutta hei, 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 eipäs hätiköidä. Nyt on vielä Umberto Lentzelta, Kynik, Red and the Fist, eli John Saxon ja Maurizio Merli. Oh, epäilemättä taas niin todella, todella kovaa toimintaa. Nikke Sound City julkaisema, tai siis e, uudelleen levittämä, siis teknofilmihän julkaisu tämä on. Joo. E, joo, ja siis niinku... tääkään ei nyt, niin kuin, siis en ole ennen nähnyt, mutta hei, mitä mikä nimi? The Kynik, The Rat and the Fist. Mitähän siellä tapahtuu? Siirretäänpä tämä tähän. Thomas Millianin seuraan sitten. No, ja se sitten, Korlion siihen. Joo. Ja vielä yksi leffa, sitten on kymmenen täynnä. Ruby eli Riivaajan rakastettu, Oho, suosittu sikärää 20 vuotta. Holy shit! Niin kuin nyt on kovaa kamaa, nyt on perkeleen raakaa settiä kyllä. Niin kuin. Joo. Asiaa, asiaa. Yliluonnollinen rakkaustarina. Joo, siis en, tästä en, en osaa sanoa tästäkään mitään. Harvinaista kyllä, että oli semmoinen satsi, että mitä vaan yhden tietysti tämä on nähty, mutta niin kuin mitään muita näistä en ole nähnyt. Että. Nyt tässä tuleekin sitten kiire. Tuossa on tommoinen kasa ja sitten tässä on nämä. Pitää katsoa, pitää skannata, pitää digitoida. Saatana, VHS-miehen arki ei ole välttämättä aina yhtä ruusulla tanssimista. Mutta hei, tämä näyttää tosi hyvältä ja mä tykkään tästä. suositu 20 vuotta merkinnästä. Jes, hyvää. Semmoset, semmoset tällä kertaa. Ja nyt mä menen taas kannailen tuossa. Hei, toi Emmanuel kannat, jos ihmettelette, niin Facebookki poisti sen, ylläpito poisti sen. Tota noin, niin se oli kuulemma sisälsi sääntöjen vastaista materiaalia. Siinä oli tissin kuvat. No se oli sitten kauhean homma. Mutta hei, mä palaan näihin vielä. Just.